Kysyisin, että MP siitä, kun me ollaan pääkaupungissa ja tässä puistossa meidän lisäksi 3 ihmistä näkyvissä ja ne on tuolla. Tällä kertaa mulla on MP, mutta se on vähän niin kuin, että vois vaihtaa kaupunkiin. Joo, että jos pääsis sinne Sydney. Kivat maisemat ja joo, mutta tää ei oikein niinku sillai sytytä tää kaupunki. Ei ehkä meidän niinku, ei oo koti. Mä luulen, että meillä oli semmonen ärsytys ja niillä oli joku ongelma. Ja mulla oli ongelma oli se, että mulla oli ärsytys. Joo, no vähän sitäkin. Joo, hirveä homeluola. Ja meillä on vielä 4 yöt jäljellä. Ja se on täynnä ranskalaisia italialaisia, jotka kuvittelen, että ne omistaa paikan itse ilmansi meille. Ja ne on ihan hirveän näyttäviä. Joo, siis oikeesti pää räjähtää melkein koko ajan. Tässä me ollaan suurella bussiasemalla. Pannu, Kulkansataa Kaatamaa. Pannu. Tällainen kiva pikku mielipide on lepopäivä tänään, mutta tässä tulee sinne tehdä aerobispäivä sitten. Joo. Ei saa ihan kotona lihattua. Että muutamat rappuset ollaan jo nyt kävelty. Ja vielä on monet luultavasti edessä. Ja mun Pekku kiittää kuittaa. Mun takareidet. Onks MP:itä?